vaikka me ollaan Business College -opiskelijoita ja täällä koulussa on ihan mahtava opiskella ja tää tarjoaa jatkossa meille tosi hyvät työllisyysmahdollisuudet. Opiskelu täällä merkitsee mulle, että mä voin hakea jatkossa jatko-opintoja. Työmahdollisuuden saamista ja jatko-opintoja aika lailla. Mutta itse tykkään työelämää lähtisistä projekteista. Mulla on tässä koulussa hyvät luokkakaverit. Opiskeleminen Business College Helsingissä on mukavaa ja saa paljon erilaisia mahdollisuuksia ja pääsee tekemään erilaisia projekteja, mitkä varmasti auttaa sua tulevaisuudessa. Arvokkuus on meille yksi ihmisten hengen tärkeimmistä asioista. Se tarkoittaa arvostusta ja kunnioitusta ja mihin uskot ja kuinka elät elämääsi. Ja kohtelemaan muita ihmisiä ihmisarvoisesti. Olemme järjestämässä Dignity Impact-tapahtumaa, joka järjestetään 24. marraskuuta. Tulkaa tapahtumaan!